Moikka ja tervetuloa Dokkari-kanavalle seuraavaan, kun mä muutan Daily Iveco-auton matkailuautoksi. Tää auto toimisi tosiaan ennen työkalumyymälänä, jotenkaan ei muuta kuin lekka käteen tekemään autosta matkailuauto. Tervetuloa messiin ja mun nimi on muuten Kari. Sitten pitäisi aloittaa sellainen projekti, mitä mä oon vältellyt aika kauan tässä. Elikkä uuden akun asentamista autoon. Mä miettisin alun perin, että se olisi mahtunut tuo heittämällä tänne näin. Mut sit mä oon vähän rakennellut kaikkea ja asennellut tonne kaikkeen, niin sehän tarkoittaa sitä, että nyt mä joudun purkaa melkein tuolta kaiken. Sitten kun se akku on niin vielä iso, niin mä joudun purkaa tän keittiönkin tästä pois. Kohta on revitty vanhat akut irti, piti aika mittara ja kömpittää pienessä kolossa, ei ole mahtunut. Mä en muistanut miten tää oli johdatettu, mutta nyt on kohta vanhat akut irti ja uutta akkua kohta tilalle. Painaa! Noin, nyt on päästy tekemään näitä liitoksia, eli mä tein tommosen ryöstöliitoksen tohon. Ja tosiaan tuolla patenttiraudalla piti vääntää. Ja sit mä kiinnitän täältä vielä yhdellä ryöstöliittimellä tän tohon akkuun kiinni. Sen jälkeen sais alkaa pistää plussanapoi kiinni ja katsoa, että menikö kaikki oikein. Noin, monien ähellisten jälkeen niin vihdoinkin saatu toi akku tonne ja nyt vedetään toi pikasulake tosta ylös. Noin! Kaikki toimii. Huhhuh. Näyttää, että olisi akkuukin hyvin. Huhhuh. Sen jälkeen pitäisi alkaa aurinkopaneeleiden latausjärjestelmä koodata silleen, että se tunnistaa, että on litiumakku. Ja sitten pitäisi asentaa tonne vielä litiumakkulaturi. Nyt löytyisi sitten manuaalisesti vihdoinkin oikea sivu. Eli ensimmäiseksi meidän pitää valita batterityyppi. Sen jälkeen meidän pitää valita tämän järjestelmän volttimäärä. Sitten mikä on sen tasausmäärä. Sitten, tai itse asiassa latausmäärä. Ja sitten millä se boostaa. Mikä se boost-lataus ja bla bla bla. Täällä on aika monta kohtaa. Mutta onneksi akkuvalmistaja on lähettänyt suoraan kaavioon, että mitä kohtaa pitää täyttää missäkin kohtaa. Pitikin laittaa äsken mailia vielä tolle patterin valmistajalle, koska mä alkoin epäilyttää, että koodasin mä tän täysin oikein. Siellä oli tommosia kohtia, mitkä ei ihan löytynyt kumminkaan siitä niin kuin patterin manuaalista. Että seuraavaksi odotellaan vaan sieltä vastausta. Sitten päästään vihdoinkin koodaamaan toi patteri. Eli tuossa laturissa olisi ollut semmonen kuin lithium tai user. Nyt käytetään useria ja pistää vähän tarkempaa tietoa, miten tota akku pitää ladata. Eli käännetäpä sinne. Nyt mä menen tähän valikkoon user ja sen jälkeen mä lähden koodaamaan sitä. 12 volttia. Sitten ensimmäinen on Ekulaisen voltake on 14,4. Vielä on kaikki tullut valmistajalta. Sitten boostauslataus on 14,4. Floating on 13,8. Over distance retur voltake on 12,4 ja sitten over distance voltake on sitten 10,8 ja lasketaanpas tota sitten takaisin päitänä. 10,9 pistää se 10,9. Noin. Ja mennään takaisin vielä tonne useriin. Näin. Ja nyt on toi aurinkopaneelisäädin sitten säädetty litiumakulle. Näin, sitten seuraavan hommaan taas seuraavaksi. No niin, uusi yritys 3. vai 4. kerran jälkeen. Lamppujen
Mukana olikin tullut tuumakoot. Ihmekään kun ei meinannut saada paikalla. Ravasi ja ettis ja hettis oikein kokoista hylsysarja, mutta ihmekään kun ei osunut, kun oli tuumakoot. Noin, nyt kun noi takavalot on asennettu tohon, niin paljon kivempi perutella yöllä, kun näkee minne peruuttaa. Valaistus. Mulla tulee tähän auton yksi liiketunnistin oleva valaisu ja sitten autojen kylkille tulee vielä tämmöset 2 valoa, mitkä saa erikseen tuolta katkaisijan päältä. Just modaamassa sähkötaulu tai kytkintöä, koska tuli liiketunnistinvalo tonne lisää ja sitten tuli myös spottivalot ja mä tarvin niille katkaisijat. Nyt mä oon yhdistänyt parit sisävalot saman sulakkeen taakse, kun ennen oli niinku eri sulakkeiden takaa. Hyvät ja huonot puolet. Nyt pitäisi vaan muistaa, että mikä tuolta hirviökasasta menee minnekin. Ja mä nyt väärässä oon. Kun mä noin yhdistän yhteen, niin sit mulla toimii tää keittiön kraana, koska tässä on oma kytki. Mä olin alun perin se tehnyt ehkä vähän hassus, että se oli niinku kytkin oli kytkimen takaa. Sitten jos joskus teette tommosen sulakerasio-kolon, niin tehkää sit semmonen isompi, että sinne mahtuu 2 kättä. Mä oon nyt varmaan 10 minuuttia yritän tätä yhtä pientä ruuvia saada tonne, mutta se aina lipsahtaa irti ja sitten se ruuvi tippuu tonne piuhojen joukkoon ja sit sitä on ihan jäätävä yrittää etsiä. Pitäisi pistää seuraavaksi vesitankkipäivitys. Elikkä semmonen päivityshomma, että tulee syöttyaukko about tohon kohtaan. Sitten saisi lörötellä vaan suoraan letkusta vettä tänne säiliöön. Ja kuinkas muuten taaskaan, vähän tyrittiin. Elikkä nyt kun tän suihkukohdan sais tähän pistettyä, niin tietty reijät mitä tuolla on, niin nehän osuu tyhjän päälle tällä hetkellä. Mä saasin tosta vielä ihan tahallaan semmosen vähän väljemmän, että mä saan sen niinku samaa suhteet ton alemman luukun kanssa säädettyä, mutta huppistärällä. Ois varmaan pitänyt taas miettiä mitä tekee. Koitais pistää tänne tätä teippiä, kuinkas muuten sattuskaan. Tää on tietenkin liian leveätä tuohon. Ehkä mä sitten vähän saksi siitä oikein levystä. Sitten mä tajusin äsken sellaisenkin jutun, että tää on niin sanotusti väärän kätinen. Eli jos mä haluaisin, että se suihku olisi tälleen niinku fiksusti nyt, että tää kahvaisi tää ylöspäin. Sitten mun käytännössä aukeaa tää ovi väärään suuntaan verrattuna tohon alahommaan, vaikka ei se nyt sinänsä mitään väliä oo. Mut sitten täältä tulee tää letku tän yli, niin ei se nyt tolleenkaan voi olla. Mä ajattelin rakentaa pienen seinän tänne suojaksi näille kaikille putkille. Et pitääkö mun sit vaan niinku tehdä tämmönen radikaali ratkaisu ja pistää se niin sanotusti väärin päiten. Varmaan sit näin. Ai juu. Nythän mä unohdin kans pistää sen suihkunpumpun virtanapin tähän. Ei. Jos mä ois ollut fiksu, nää ois pistää vähän tonne päin, että mä ois saanut sen napin tohon. Ois mä ollut se tonne. Ehkä. Noin, ja vihdoinkin saatu luukut toimimaan. Vähän joutuis poralle tätä toista ja se sai toimimaan. Noin ja noin. Ei näis mitään järkeä, että näis lukot on, mutta antaa nyt olla. Jääks vielä niin hyvä tuuri, että pystyis pitää avata paikalla, kun heittää oveen kiinni. Ei ihan. Tai pystyy, jos tyhjentää täältä romut toisen tovun. On taas niin maailman jäykintä vesiletku, että
Mä vaan mietin, miten mä saisin sen taivutettua tuohon. Ei ollut kaupassa mitään muuta 30 letku paitsi tämmönen, ja sitten tässä on joku kuituvahvistus vielä. Ei saakekoa jäykkä, niin koitetaan kutittaa sitä vähän föönillä, jos se siitä vähän pehmentyisi. No niin, tsekataanpas miten tää toimii. Ei huono. Tää toimii oikein hyvin. Paitsi että nyt se vuotaa. Arvasin, että mä taisin kiristää sitä vähän liikaa. Uusi yritys. Vähän oli uudelle letkun asentointi ja vedin sinne kastumasta harsoteippiä. Jes, nyt se toimii. No niin, totuuden hetki. Katsotaan, kun mä liittänyt kaikki oikein. Vedetään toi letku vielä demoksi tuonne vesipullo. Noin. Oho. Taas vähän kamera turvallisuussyistä kauemmas. Noin. Toi on tuo vesipullos. Toi on auki. Ja nytten okei. Se ei tapahdu mitään. Sitä kyllä pumpuu oikein päin. Tuolta se kyllä imee. Se jotakin yrittää tehdä, kun tuosta hävii koko ajan pinta tuossa pullossa, mutta ei se kyllä lähde imee. Täällä on varmaan kraanakin. Jep, se oli. Rähti sen kuulosesta. Lapsi! Pyyhä. Haa! Seuraava lipasimille, kytkimelle ton syötön, ei kun reijän toho, ja sen jälkeen mä tsekkailen vähän noita liitoksia. Sitten pitäisi varmaan alkaa lykkiä näitä katoa. Tää onkin aika näppärä. Toimii jopa kaukosäätimellä, kun painaa ykköstä. Niin. Nyt ollaankin ykköskamerassa. Yllättävän hyvä kuvalaatu, vaikka itse nyt sanonkin. Seuraavaksi pitäisi ukkoa kattoon reikä. Mä luulin jo. Mä oon selvittänyt mihin kohtaan ton boksi haluun. Enpäs näköjään ollutkaan. Yksi vaihto taas, että tuleekin tohon kohtaan. Vähän kuumottaa toi reijän poraaminen, kun täällä on palkkeja tässä autossa. Tässähän ei voi muuta olla palkkia tässä kohtaa, koska tästä menee muutenkin läpi reikä. Monen monituisen mittauksen jälkeen niin
katos kun lähtee poraamaan, meidän pitäisi vaan tosta kohti. Mikä on tosi hyvä paikka, se on vielä keskellä lautaa, eikä osu minnekään tukipuihin, eikä auton runkoon. Jos mä saan tästä, se on pienelläkin kauniilla peitelistä viety kaikki kamat tonne. Ja sitten mä saan täältä viety kamerapiuhat tonne hytin puolelle. Tästä voi jopa tulla jotakin. No niin, sarjassamme varmaan taas yksi kovimpia kuumotuksia. Jos tohon tulee väärään kohtaan reikä, niin saattaa olla, että ahistaa. Sitä kannattaa porata teoriastaan boksin läpi suoraan. Saa ainakin aloitusraja oikein kohtaan. Hui! No, ainakin meni läpi. Jos mä pistäisin ekaa pidemmän poraa ja katsotaan missä se tulee sieltä sisältä. Tietenkään. Ja hyvä määrä eristet. Mistä se nyt saisi tietää, että se tulee ihan varmasti oikeasta kohtaa? Tää helvetti. Ai se on mennyt jo läpi. Kato, aika hyvin piti paikkaansa meidän mittailut. Ei paljon heittänyt. Liimataan toi kotelo tuohon kattoon ja ruuvataan se sitten vielä kiinni siihen. Ja liimanaa mulla on sitten Sikan 521 UV. Menikö taas vaihteeksi taas hankalaksi säädöksi, koska mulla idea siis tuoda nämä piuhat täältä tänne koteloon tai tänne hyllylle. Mutta mä meinasin porata tosta, niin täällähän on vielä tän hyllyn kattopalkki päällä. Nyt tulee semmoista ihan jäätävää rouhimista, että mä saan ne piuhat tulat tiputettu tänne. Ei muuta kuin rouhima. Onneksi mä oon tämmönen hassun näköinen terä tässä, niin mä pääsen ihan tuohon katon viereen. Kuinka sitten muutenkaan? Tietenkin tossa kohtaa, missä mä sain tuon rouhittu ton kolon, niin siellä on ruuvi edessä ja toinen ruuvi edessä ja yksi ruuvi edessä. Ai, etkö? Joo, sit mahtui yksi kaapeli läpi, mutta sitten se, ettei mahdu toinen liiti enää, kun se kaapeli jää eteen. Nyt just yrittää rouhia vaan koloa isommaksi, että sais se jotenkin ne kaapelit sieltä vedettyä. Noin, nyt on joudut saatu viety läpi, ne on siinä ihan nätisti. Sitten tässä päästä ohjaamun puolella. Mä just kattelin, että mä menen täältä katosta varmaan läpi, koska nämä johdot saa täältä vietyä, mutta sitten tulee semmonen kympin kysymys. Mistä kohta mä menen läpi, että mä poraan mitään väärää hommaa? Mistä mä tiedän sen mitan, mikä menee tonne päin ja käytännössä tuolta seinästä tonne päin. Että mä osaan tulla oikeasta kohdasta läpi. Tavoite olisi päästä tosta kohtaa läpi. Turun vaikea sanoa mitä siinä on. Kerran hyvä tuuri. Täällä on oikein tyhjää tilaa tää välikatos, niin sieltä mä sain just äsken reijän tehtyä. Saan tuotu ne kaapelit täältä sivussa sitten nätemmin. Seuraava kun pistän ne kaapelit tänne suojaputkeen, niin seuraava pitäisi koittaa ujutella ne tonne penkin taakse. Ollaan vihdoinkin saatu kamerat asennettu autoon. Onpas ollut sähläämistä sen kanssa ja niiden uudelleen paikkoon asettamista. Alun perin ne piti pistää tuohon kylkiin magneettihommaan, mutta ei ne oikein ollut siinäkään kuvanlaadullisesti hyvä tai näkökentällisesti. Sitten kiinnitettiin tuonne aurinkopaneeliin, niin sitten alkoi näkymään. Ja sitten tietenkin vähän ollut pihotuksien kanssa ongelmia. Yksihän kamera jäi kanssa tonne puuhun matkan varrella, joten jouduttiin tilaa uutta kameraa. Mutta ne on nyt vihdoinkin siellä. Käydään vähän kurkkaan, miltä se näyttää. Ainoa vielä pitää näköjään... kurre!
Katso! Niin pitää vielä piottaa kaikki niin sanotusti uusiksi. Tai ei tarvitse piottaa, vaan vaihtaa kameroiden kuvakulmat. Tää on oikeastaan se tuo järjestys tosta näytöltä. Noin, nyt siinä on ehkä joku järki päässä. Eli mä näen kummatkin sivut aika pitkälle taakse ja eteen. Ja sit mä pystyn tästä vielä, jos mä nyt valitsisin vaikka kanavaan 3. Pops. Niin nyt mä näen kokonaan sitten peruutuskamera. Noin, jos tulisi vähän helpottamaan risteyksiä ja ahtaita koloja ja peruttamista. Ja sitten kun täällä oli vielä tämä, että sä näet, että eteenpäiten kanssa, niin mä oon muutaman mettäreissulla käynyt jo sille, että niin kun huomaa, että ei pääsekään, kun on niin isot oksat edessä, niin ei tarvitse miettiä, että jääkö paneeli tai sitten kattoikkunat oksistoon. Näin. Mutta kun seuraavaan homman parin ja sohlaamaan. Sitten pitäisi asentaa hyttyssuoja tähän oveen. Se on ostettu Saksan Amazonista ja sitten se seuraavaksi pitäisi kiinnittää tähän joten onneksi tajusin tämmöisen patenttien rautaliimutan velcron ja nyt kiinnitään tänne yläpuolelle, niin sitten me saadaan ainakin se roikkumaan tohon toi hyttyssuoja, niin sitten päästään loput muotoilemaan, miten nyt ikään muotoillaankaan. Noin. Sitten vielä kiinnitään se tuolta sivusta jotenkin, niin sitten se alkaisi olla siinä. Suhko kivuton kiinnitys oli. Ja pirskati halpa. Taas Saksan Amazonista taisi olla jotakin parikymppiä. Tirp, tirp. Olisiko oikein ruokaa? Tule. Niin, ei ollut. Tirp, tirp. No moikka. Mä katoin tuon mun ruokaa sulle. Minne Tirppa meni? Nyt on. Nam. Hakee lisää. Se on muuten poikainen sen vieressä. Nam. Tämä on poikainen, mikä seisoo jalan pääkseen. Tuu vaan. Vähän sua ylöstuttaa vai? Tuttu? Vielä ei uskalla vai? Ja samalla patentilla, tällä patenttiraudalla, mikä on nyt päällystetty tällä velcrolla, niin sama homma me kiinnitään tähän sivupalkkiin nyt tänne oveen, että me saatais toi karvat tähän pysymään kiinni. Tää vaan etsii vaan oikeat kohdat, mistä tyrkkää läpi. Tossa on kohta. Pääsivät se vihdoinkin asettumaan siihen. Siihen pitää muutama nippeenappeli lisätä tonne. Mutta pikkuhiljaa. Täällä on käytännössä toi kohta ongelmana. Tuolla, nyt se jää koko ajan roikkumaan tälleen, niin pitää vähän sitä säätä tonne, että se pysyisi tonne ylös, että se laskostuisi tästä tasaisesti. Muutenhan tää menee vinoon. Elikkä pikkasen taas tuota velcroa lisää. Noin.
alkoi se asettumaan siihen. Ja seuraavaksi, että mitenköhän ton puolen tosta laittaisi. Eli tämän, en ole ihan varma. Et voi olla, että tää yritetään kiinnittää magneetit. Se magneetti kiinnittyisi tonne. Tai sitten se voi jättää makamaan tuohon. Siinä on yksi vaihtoehto kanssa. Nyt on ihan viimeinen päivitys meneillään, eli tuohon inverterin kauko-ohjain. Ei aina tarvitsisi mennä tonne niin kuin tekniikkatilaan käynnistelemään sitä. Sen verran kova hässäkkää kanssa ollut, että tää on käytännössä viimeinen homma, mikä mä nyt tähän pakuun ainakin aion päivittää, koska mun reissu alkaa noin 3 viikon kuluttua tästä kuvauspäivästä. Todennäköisesti mä oon silloin jo reissun pää, kun video ilmestyy. Mutta aletaanpas asentaa kaukosäädintä tuohon. Eli yksinkertaisuudessaan tuolta inverteristä lähtee kattikaapeli RJ45 tähän kaukosäätimeen ja kaukosäädin tulee tuohon. Sitten mun ei enää tarvitse mennä tonne niin kuin alle koko ajan käynnistelee inverteri, miten se nyt on ollut. Eli vähän helpompaa. Kun en mä viitti kuitenkaan koko ajan pitää sähköä tässä autossa päällä. Kytketäänpäs tähän kaukosäätimentä piuha kiinni ja sen jälkeen vasta koitetaan, että toimiksi kaikki, niin kun mä otan kokonaan laudan kiinnittänyt tänne. Se on tuolla. Ja max. Ja. Eikö se kuule mitään napsahdusta? Tutkitaanpas. Pitääkö muuttaa toi jakaa pois päältä? Hop. Ja nyt jos mä painaan uudelleen nyt noin. Mun laitteet pitäisi lähteä päälle. Yes! Juurikin näin. Hyvä. Sitten jos mä painaan uudelleen sitä, ne pitäisi sammua. Noin. Sitten on vedetty kaukosäädi tohon, niin ei tarvi enää koko ajan alas mennä. Onpas näppärä. Sitten on ihan viimeiset päivitykset käynnissä. Tai oikeastaan tämä on enää viimeinen turvaseikka. Matkalla ollaan lähdetty jo. Muutaman päivän päästä lähtee sitten lautta muualle maailmaan, mutta nyt mä asennan tänne paloturvalaitetta. Mulla on tämmösiä tulipalloja niin kutsutusti. Eli sitten kun tietty lämpötila ylittyy, niin tää poksahtaa tonne ja sammuttaa sitten sen alkavan palon. Pitäisi tonne sitten tekniikkatilaa asentaa yksi ja yksi menee auton perään, koska siellä on mun skuutti. Koska jos ja kun, toivottavasti ei koskaan kun. Mutta seuraavaksi pistetäänpäs tonne paikalle. Noin, se oli sitten siinä. Eikä nyt on myös paloturvallisuuteen kiinnitetty enemmän huomiota. Mulla on kyllä niinku häkävarotinkin tuo, vaikka mulla on vaan niinku retkikaasu ja sit mulla on myös palovarottimet tuolla teknisessä tilassa myös auton puolella. Mutta tämmönen. Ei mitään kuin kiitos kun katsoit videon ja pistähän kanava tilaukseen ja tämän jälkeen tulee vielä yksi Pakusta matkailu autosarjan video, missä keskitytäänkin sitten turvallisuuteen tai ryökäleteestolaitteet niin sanotusti. Sen jälkeen kanavan kieli muuttuukin englanniksi. Ja mä lähden kiertämään maailmaa. Jotenka pistä kanava tilaukseen ja jos näette mut maailmaa, niin tulkaa nykäiseen hihasta. Se on moro ja kiitti.